taas pelivuoro, hyvä haka huutaa kuoro. Hakan vuoro on taas näyttää taidot mestarin. Tervetuloa Hakan Mustavalko TV:n pariin. Ennakoidaan sunnuntain KuPS-ottelua, mikä pelataan täällä tehtaan kentällä. Sunnuntaina kello 16.00 alkaen. Maanantaina Haka oli Kotkassa, haki sieltä aika maukkaan vierasvoiton 1-2. Ja tämänkertaisessa otteluvideoennakossa on voittomaali iskenyt Atte Sihvonen. Moikka. Morjesta, morjesta. Sanoit pelin jälkeen Ruutu Plus haastattelussa, että et muista, että oletko koskaan tehnyt noin hienoa maalia. Nyt on jokunen päivä mennyt siitä, niin onko muisti virkistynyt vai onko niin kuin, onko niin kuin goal of the lifetime? On, muisti on virkistynyt kanssa, mutta kyllä se silti pysyy niin kuin janantana. Joo. Tai siis se, että niin kuin maali oli makea ja sitten mihin paikkaan se vielä joo, tuli. Niin... Joo, kyllä se, niin kuin, se kombo oli kyllä. Se oli kyllä hieno, mitä on tehnyt, että mihin paikkaan vielä. Oli siisti. Joo. Mä muistelisin, että siinä aikaisemminkin sä pääsit jo kerran kokeilemaan, ei sekään niin kuin kaukana ollut, että mistä se oikein lähti nyt sitten, että veto tuntui olevan kohdillaan, tai niin kuin sä itse sanoit, että ruuti oli kuiva. No siinä oli vaan, pelattiin siellä alivoimalla ja sitten tuli muutamia hyökkäyksiä, mitä saada, niin pakko saada edes maalipaikka jostain, niin sitten täytyy yrittää vähän kauempaa välillä. Varmaan selvää, että voitto maistui niin koko joukkueesta sitten aika makealta. Joo, kyllä se tuntuisi kaikilta hyvältä. Nyt me ollaan hyvässä vedossa tällä hetkellä pisteiden valossa, että mennään eteenpäin. Toi, kattelin, siis ruudun välityksellä itse kattelin otteluja siinä, kun saatiin punainen kortti ja sitten KTP teki tasoituksen. Ja vielä voittomaalinkin aikaan, niin Teemu Tainio oli ihan niin kuin näytti, että ne ei tiennyt mitä ajatella niissä niin kuin hetkissä, niin oliko se semmoinen... Miltä se siellä kentällä tuntui tavallaan, niin kun, että oliko yhtä semmoinen niin tyhjä olo, miltä se näytti TV-kuvan välityksellä vai oliko siellä semmoinen palo kääntää se ottelu voitoksi? No siis kyllä siinä oli palo vielä, että kyllä vaikka sä tyhjän vajaan, totta kai se on haastavaa, mutta sulla on aina chanssi siinä, niin että kyllä pakko yrittää, että ei muutenkaan tätä kentällä tulla edes. No mistä se taistelutahto kaivettiin vai onko se niin kuin semmoinen, että se on nytten, se on niin kuin Hakan DNAssa niin kuin on nähty viime kaudellakin jo? No kyllä se on ja kyllä sä yrität sit kaikkes kentällä ja sit välillä se onnistuu ja välillä ei. Et ei se ole mitään hirveän monimutkaista sit loppujen lopuksi on. Joo, niin kuin todettiin, sanoit itsekin, että nyt on niin kuin hyvä vire päällä. Neljästä viimeistä ottelusta 2 voittoa, 2 tasapeliä. Huomenna tosiaan sitten tämän hetken ehkä kovin vastus. En tiedä, siellä on pari tulikuumaa joukkoa, että VPS toinen, mutta KuPS on sarjakärki tällä hetkellä. Niin minkälaisia ajatuksia huomisen vastustajasta? No joo, kyllä on. Sarja kärkiä on kovassa vedossa kyllä, ei mitään, tänne näin, ei ole vielä hävitty himas, niin voi tulla kokeilemaan. Tykkään tosta, voi tulla kokeilemaan. Joo. Mites teidän viikko on mennyt valmistautuessa? Ei ihan hyvin, vähän reinailtu ja alkuviikosta palauteltiin vielä, nyt ollaan keskitytty jo huomisen matsiin. Joo. Mä tuossa Temeä haastattelin ennen tätä otteluennakkoa varten kanssa ja hän sanoi, että aina on parannettavaa, mutta oli niin kuin kuulosti tyytyväiseltä siihen, että tavallaan niin kuin se peli on nyt löytynyt. Tuntuuko susta samalta ja tuntuuko joukkueesta? Joo, kyllä se vähän niin kuin tuntuu silti ja sitten on tietty noin muutamat voitot ja pisteet on tietty tuonut vähän semmoista rentoutta kanssa tietyille pelaajille. Et ne oli pitkään oli siinä, että ei saatu millään niitä voittoja. Nyt on pari tuohon lyhyen ajan sisään, niin totta kai se auttaa. Joo, kyllä se on niinku aikaisemminkin oli pienestä kiinni ja sitten pallo pomppi epäsuotuisasti meille ja nyt joo. Se on sitten ehkä just kääntynyt toistepäin. Missä pitää huomenna onnistua, että pisteet jää tänne? No kyllä puolustuspeli on se ykkönen, että KuPS on aika tehokas hyökkäävä joukkue, että ne tekee kyllä melkein tällä hetkellä paikasta kuin paikasta maalia. Kyllä puolustuspeli täytyy onnistua. Yes. Huomista jäädään odotteleen. Huomenna on Volkswagen otteluisäntänä tällä tehtaan kentällä. Sen lisäksi meillä on hyväntekeväisyystempauksia Jussi Peltonen rahastoa varten. Päätykatsomon takana on pienpelejä. Siellä on jälleen kerran kikkataituri Alexander Vesberg viihdyttämässä junioreita ja miksei vähän vanhempiakin. Ottelun jälkeen muun muassa Atte Sihvonen jakaa nimikirjoituksia ja kuvakortteja sitten tuttuun tapaan tuossa. Eiköhän se muukin joukkue löydy, joten... Tehtaan kentälle, täytetään tehtis ja kannustetaan Haka voittoon. Jos et pääse paikalle, niin Ruutu Plus sitten seurantaan tässä ottelussa.
Paljon kiitoksia ja tsemppiä huomiseen. Kiitos. Tekee muurin, haka näyttää ken on suurin. Siinä onkin miettimistä muille kerrakseen. Hei, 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 haka pelaa eikä pelkää. Antaa aina muille selkään, ottaa aina...